Tästä tulee mielenkiintoista. Etenkin kun toi Jussi on saanut jotain voimia. Syö sitä! Mitä ei liiku? Miksei se pysähdy? Nyt saatana! Oi. Onko se Ronin loppu? Ole mitään. Noni. Jei! Ei se voi osua. Please älä osu. Oi, se oli lähellä. On kyllä paha, kun se pääsee kävelemään läpi. Oi! Oi. Pieniks oli? Ei! Perkele, joko sut saa ripustettua jo. Oi. Kuka pitää sen Roni laittaa kiinni? Vittu, ei se mennä mennä!